Se on sitten sunnuntai-aamu. Mitäs teillä viikonloppu meni? Tässä on nämä mun yhdet vaiheessa oleva virkkausprojekti. Ja muuten bikiniosa on valmis, mutta tänne piti tulla vielä näitä. En tiedä, viittiinkö näitä laittaa tänne. Tässä piti tulla niinku semmonen toppi. Bikinitoppi. Mutta tämä on taas ihan itse suunniteltu ja niin sitä ei tiedä. Ehkä minä annan olla näin, niin tehdään tästä vaikka joku lannevyö huivi. Kietasumallinen hame. Jotain sellaista. Eikös paljon järkevämpi. Kyllä siitä vielä jotain tulee jonakin päivänä. No, kyllä näitä keskeneräisiä projekteja aina on, koska nyt ei kiinnosta. Tämähän on villalankaa. Niin sitten kun tulee kevät, niin villalangat ei kiinnosta enää yhtään. Sillähän mä teenkin sen puuvillalangastahan mä sain tehtyä sitten tämän. Siirryin jo silloin seuraavaan projektiin tämän mustavalkoisen. Tää on kyllä, tästä mä tykkään. Tää oli hauskan värinen. Joo, tää on oikein kiva. Mutta en ole tehnyt alaosia. Kyllähän se tietysti olisi aika näppärä. Koska en noita pikineitä alaosiakaan tunnu löytävän tuolta kirppariltakaan semmosia korkeavyötäröisiä, kun mulla on nyt on semmonen ruma maha, niin pitäisi olla semmonen korkeavyötäröinen, eikä mikään matala. Kaikki tuntuu olevan matalia siellä kirpparilla. Ei sovi tämmöiselle mammalle.